Joo, Markus tässä taas. Morjesta. Taas ollaan Ylläksellä pyöräilemässä. Nyt mennään isänpäivän viikonloppu, eli marraskuuta. Meillä jo vähän oli lumia, mutta nyt ne on aika hyvin sulanut. Mä käyn Vesan tuolta vielä hakemassa, niin lähdetään kattoo kierretään toi järven ympäri, että onko se nyt semmonen ajokelpoinen tällä hetkellä. Todennäköisesti on, mutta saattaa olla vähän liukas. Mutta ei lähdetä tonne ylemmäksi, kun siellä voi olla lunta enemmän reitillä. Ja Vesan piti päästä ehtiä laittamaan, kun niillä on se rantasauna, mitä ne vuokraa, niin lämmittämään japanilaisille sellaista. No hei! Kuka teitä tulee? Tuleeko tätä Leija? Leija tulee! No niin! Hei vain! Ei ole nähty varmaan viikkoon. Ei ole nähty varmaan viikkoon. Hei vain! Leija tänne! Hei! Meillä kanssa Lillan katto niin surullisen näköisen, kun näkee, että mä otin kypärän. Tuikkaan saunalle pesällisen puita, niin sitten se ei ole niin minuutin päälle. Tänne niin pistän tulee kiukaan alle, niin... Joo, niin se ehtii lämmitä. Niin minuutin päälle. Joo, kyllä. Saa sitten. Hyvä idea. Siinä on jäätä sitten tuossa. On täällä vähän jäätä. Oh. Jos haluat, että Vesa ei ehdi pyöräilemään, niin kannattaa vuokrata tätä paljon. Joo, kyllä se. Illalla oli asiakkaita 7 astetta lämmintä. Mä ajattelin, että no ei sitä tarvitse, mutta... Joo, kyllä se yöllä veti pakkaselle. Joo. Siitä ne jäät lähtee, kun vesi vähän liikkuu. Uskomaton voima tuolla virtaavalla vedellä, että... Jees. Sitten mennään. Aika kylmä tuuli. Joo, mutta tuolla ei onneksi tuolla mettässä ole sitten samalla lailla, että... Kumpaa kautta mennään? Tuolta vai? No mennään sieltä, kun mä menen aina toista. On täällä kuitenkin aina... Mitä sanoit? Aina joku ulkomaalainen liikenteessä. Eilen illalla oli jenkkejä saunalla ja nyt tulee puolilta päivin japanilaisia. Joo, se on kyllä jännä, että muuten on aika hiljasta. Viime viikolla oli joku isompi porukka, missä malesialaisia. Joo. Ja meidän yhdessä mökissä englantilaisia asumassa. Joo. Ne tuli tahallaan, että on hiljasta. No se on kyllä. Niinhän sitä tuli itsekin aina käyttöä silloin kun oli turisti, niin aina kun oli hiljasta. Niinpä. Aivan. Terve. Mitä ne siinä virnistelevät? Kyllä ne urheiluliikkeen pojat niin kovin oli iloisen näköisiä. Joo. Tietävät mistä on kyse. Joo. Aivan. Me olemme siinä miesten saunaporukassa, niin Timo on siinä kanssamme. Torstaina kerroin niille, niin... Joo. Mitä? Älä höpötä! Niin, kerrotaan yleisöllekin, että lähdetään Vesan kanssa pari viikon päästä Japaniin 2 viikot pyöräilemään. Tai pyöräillään vaan 12 päivää, mutta 2 viikon reissu. Ja Osakaan lennetään ja siitä tehdään sitten alustavasti 600 kilometrille lenkki, eli 50 päivä. Ja sen takia tässä nyt ollaan vähän takapuolta totuttelemassa. Sen ymmärtäisi, jos kalalle lähtisi sinne asti, mutta että pyöräille otattaisi olla oikeas. Ihminen tekee vanhetessaan aina vain hullumpia asioita. Joo, semmonen reissu tarkoitus tehdä, että joka päivä ajetaan ja joka yö nukutaan sitten eri paikassa. Että katsotaan nyt, että varmaan on jotkut päivät vähän pidempiä ja jotkut lyhkäisempiä ja silleen varattu siinä sitä aikaa, että jos sattuu satamaan kovasti vettä, niin voi pitää sitten vielä rokulipäivä. Että ainahan sitä voi sitten auton vuokrata, jos
mennä tiukille. Tämähän ei ole onneksi hätäisten miesten hommaa. Nyt tähän päätettiin, on tää jo hyvänen aika yli viikko sitten päätetty homma. Niin. Tai mulla yli viikko sitten, sulla noin viikko sitten. Niin. No miehän tein niinku Väyrynen, vai oliko se Väyrynen vai kuka se oli, joka nukkui yön yli. Joo. Loputtoman pitkään harkinnan jälkeen päätin lähteä matkaan. Ja kysyin, että pääseekö matkaan. Siinä tuli Sampo Kaulanen vastaan, mutta ei kehdannut morjesta. Tai morjesta. Se oli niin tummat lasit, ettei nähnyt. Ollaan loukkaantuneita, kun ei morjestanut. Vaikka olisi morjestanutkin. Kuka se oli? Sampo. Joo. Se varmaan vihaa meitä. Ihan varmasti. Joo. Eihän kato, eihän nykyisin ole mitään muuta vaihtoehtoa kuin rakastaa tai vihata. Kyllä näin, se täytyy vihata. Sellainen vaihtoehtohan ei ole, että se olisi vaan katsonut eteenpäin autoliikennettä. Ei, se vihaa. Ihmetyyppi. Kyllä. Joo, tehdään nyt tähän semmonen vähän tasaisemman maan kierros, kun se pakkasta on ja riski, että tuolla ylhäällä on vähän lumia, niin katsotaan, jos nää olisi nää järven rannat, niin ajokuntoisia. Mennään tuolta Ristimelän kautta. Miksi? Tulee pikkusen pitempi. No mennään sieltä. Joo. Tostahan olisi voinut... Niin no joo, siis mennään olla myös järven ympäri eikä Karjalan kautta. Joo. Niin. Joo, kyllä. Saapi kyllä varovainen olla, sitä on aina siellä täällä jäätä. On aika hyvin kylvetty tähän soraan, mutta se soraan kylväminen loppuu kyllä kohta. Niin tekee. Juuri niinku tässä nyt näyttää, että... Joo. Eihän tämä ole kuin suoraan ajassa mikään ongelma. Jos ei tarvitse jarruttaa tai tehdä äkkinäistä käännöstä, niin meillä on kyllä niin lyhyet nämä kelit, että en kyllä investoi nastarenkaisiin. Että... Joo, ei kyllä. Ei ole järkeä. Joo, sitten kun on lunta maassa, niin sitten se pitää taas ihan yhtä lailla se nasta kuin tavallinen. Siitä oikealle. No niin, aurinkokin alkaa nousemaan. Se on, kato niin... No niin, täällähän on ihan kunnolla jäässä. Olis pitänyt ottaa läskipyörä alle. Joo, se saattaa olla mukavampi tämmöiselle. Joo, mutta minä ajattelin, kun katsoo sitä omaa pihatietä, että... Niin, no teillä oli kyllä melko sulaa. Niin, se oli aivan suli eilisen päivän aikana kokonaan, mutta... Niin... Mä luulen, että tää muuttuu nyt vähän tossa, ei toki sulemmaksi, mutta siis nää tämmöset... Ehkä vähän lumisemmaksi, niin sit se on helpompi mennä. Pitoa niin on paremmin kuitenkin. Että... Joo, vähän on. Kyllä se vain liukas on. Semiliukasta. Nyt ei niinku missään nimessä halua katkoa mitään. Joo, nyt harmittaa, jos kaatuu ja jalka katkeaa kyllä, että... Niin. Tää ajellaan varovasti. Oi! Tämä on tosi liukas. Juurikin noin. Me tajamme tuolta niin... Katsotaan vähän sitä reitin valintaa. Katso, kestääkö se tämä jänkkäpolkia. Ja tää on kävelty niin valtavasti, että tää on aivan tämmönen... Aivan jäinen. Jaha, se näyttää toi... Latupohja kantava ihan hyvin. Pitäisiköhän munkin vaihtaa sinne. Menee nopeammin ja saava kuin minulla. Joo, on täällä kävelijöitäkin mennyt. Tämähän menee aivan hyvin, kun laittaa vähän lisää avustusta. Parempi tässä on mennä, kun joo, sinne jäätikölle. Aika paljon parempi on tällä puolella. Oh. Terve. Huomenta. Siellä oli uimareita. Joo. No, se on sitä avovettä vähän nastistina tähän aikaan vuodessa. Jos haluaa käydä pesulla, niin noin se täytyy tehdä.
Saattaa olla kyllä aika jäinen se, mikä menee Kesänkijärven ympäri. On, koska nyt on kuitenkin sen verran väkeä ollut liikkeellä, että se on varmasti samalla lailla kiiltävässä jäässä. Joo, mutta käydään katsomassa minkä näköinen se on. Jos se on aivan luistelurata, niin saan sitä käännyttyä takaisin. Joo. Täällä on sitten vähempi, kun aurinko paistanut. Niin. No ei, katoppa tuossa, se on aivan... Kun oli vesilammikko, niin siinä oli muutama metri aivan kiiltävää jäätä. Joo, mutta se on sitten... Ei mutkaan osu. Siinä oltais kaajuttu ihan varmasti. Mites tää nyt yhtäkkiä tähän loppu? Mennään siitä vasemmalle. Tästä? Niin. Toi näyttää aivan hyvältä tonne päin. No, ei se haittaa. No, mennään täältä. Oi. Nyt sä oppasit meidät oikeesti liukkaalle. Heitä tää takaisin. Joo. Tämän takia kannattaa lähteä Japaniin, jos haluaa pyöräillä. Kyllä. Joo, se on nyt niinku keskilämpötila päivällä 20, niin siellä Osakan korkeudella, niin se... Mäkin tässä ollaan niinku... Jotenkin niin koko ajan ajattelin, että tässä ollaan syyskeleihin menossa ja vittisi vieläkin ajattelen, mutta... Katsoin pakkasia vähän valmiiksi, katsoin, että miten mahtuu noihin pyörän satulalaukkuihin kamppeet, niin mä luulen, että pitää vähentää sitä lämpimän vaatteen määrää. Että sitä ei tarvitse varmaan kuin yhden kerraston no niin kuin varulle. Ja sitten päätin, että olin alun perin mennyt, että tää takki päällä lähtisi, mutta kyllä tää on aivan liian lämmin niihin keleihin, että otan ohkaisen takin ja sitten mä otan sadetakin, semmosen pelkän kuoritakin, minkä saa sit siihen päälle, jos siltä tuntuu. Joo. Koska se, että jos yöllä laskee 8 asteeseen, niin me ei edetä kuitenkaan silloin, niin mennäänkö tonne? Katsotaan tästä. Sitä ei tajua, että sehän on siis Välimeren korkeudella oleva maa, että no niin. Ai niin joo, niinhän se onkin. Se on, vaikka sitä pitää semmosena niinku talviurheilumaana, niin se on niin pitkä, että ne keskikohdatkin on Välimeren korkeudella. Niin, se on vähän niinku Suomi. Tuohon polulle ei varmasti kyllä kannata. Ei, mennään. Eikä tuohon. Eikä tuolle. Mennään täältä. No mennään suoraan tätä. Katsotaan miten. Tämä ei ole niin paha. Kun vaan katsoo, että ei käänny minnekään. On toi kyllä ikävä toi tommonen liukas jää. Mä oon tähän keskelle, niin kyllä vähän vähempi. Marraskuun melkein puolivälissä ja tämmöiset kelit, niin ei ole kyllä ihan tavallista. Ei ole ihan normia, ei ole. Yleensä on jo ihan kunnolla lumimaassa. No viime vuonnahan Mikko se oli 4. päivä marraskuuta, niin se oli hiihtänyt Äkäsjoen ylittäjä. Kun se meni mettäsuksilla, niin lunta oli vähintään puoli metriä silloin oltava, että niillä pystyy menemään. Käytään tästä vasemmalle niin tonne. Joo. Joo, pitää mennä kyllä tosi varovasti, kun ei yhtään voi luottaa tohon, että tulee liukas kohta, että rengas pitäisi. No niin, tämä asfalttihan on ihan jees. Ettei se kuitenkin kannattaisi ajaa täällä huomennakin tämmöisen luosun lenkki, kun asfaltti on näin hyvä. No noin pikkutiet on huonompia. Niin se on. Vaikka on täälläkin jäätä. Joo. Vetään takaisin saman tien sekin lausunto. Joo. No, käydään nyt tuolla katsomassa. Joo. Tähän mutkaan on onneksi kylvetty hiekkaa. Joo, heti kun liikenne vähenee, niin muuttuu jäisemmäksi.
Näitä kun ajelee, niin alkaa ymmärtää, minkä takia ne tuolla Etelä-Suomessa laittaa nastarenkaita fillareihin. Joo, kyllä. Se on varmasti siellä vähän useammin tämmönen, että... Ei ole vielä kertaakaan tullut tämmönen kelipyörähommissa vasta. Joo. Joo, ei sama mulla, että on kyllä yleensä ollut aina sit se pikkainen määrä lunta siinä, että sitä sit niinku enemmän ollut se lumeista syntyvä vastus. On mennä monta vuotta ollut, niin kun on tullut ensilumi, niin se on jäänyt pysyväksi, mutta tänä vuonna ei. Joo. Vaikka on... Sitähän tuli 20 senttiä silloin heti keulille. Niin, paitsi itse asiassa viime vuonnahan ei ollut, kun se tuli ne ensilumet, tuliko ne nyt elokuussa vai syyskuussa, miten siitä nyt tuli se... Syyskuussa, joo. Se 30 senttiä ja sitten ne sulivat pois, mutta sitä ei lasketa. Viime vuonna tähän aikaan oli jo se 30 ollut pakkasta. Kyllä, niin oli. Nyt on ollut kyllä... Oho. Mutka siihen, otetaan tänne reunan, niin noin. Aha, auto tulee. Autokin meni aika rauhaksi. Luultavasti joudumme laittamaan Metsähallitukselle palautetta, jos ei ole hiekotettu sitä reittiä. Kyllä. Vai onko se reitti yhtiölle? Niin. Että eivät ole... Tää peliä tämä tämmönen on, että joudutaan jäisellä ajamaan. Ja ne on vähän huonosti hiekotettu kyllä tämä tiekin kyllä, että... Se tuo... Mutta ihan hyvä, ettei lähdetty minnekään tonne ylös. Kiva, jos tullaan semmosia jyrkkiä mäkiä alas tässä kelissä. Harvoin näkee täälläkin sorateitä hiekotettava. Joo. On aika jäistä. Pitää mennä kyllä silleen, niin kuin, että pidetään paino keskellä fillaria, ettei paljon kallistella. Ei ole ruuhkaa reitillä, kun ei ole autoja täälläkään saakka. Joo. On täällä yksi. Oi, nyt olisi pitänyt olla kamera mukana, ihan komea valo, kun tulee tuolta. No, ei maha mitään. Hyvänen aika, tämähän ainakin alkuun parani. Jaha, se loppui se parantuminen siihen. No sitten. joo. Se oli hetkellistä. Se on heti kun on vähän aukeata, niin siinä se on jäässä. Mettän sisällä on sulaa. Se oli sama tuossa tielläkin tullessa, että niin... Joo, kyllä. Se ei ole kato satanut tänne maahan saakka samalla lailla täällä mettässä. Tullut ohkaisempi kerros. Jos mietitään niitä meidän päivämatkoja siellä Japanissa, niin nythän me on 18,1 keskinopeus. Joo. Niin eihän tälle paljon mitään, että tämähän on siis semmonen 4 tuntiin niin hyvänen aika 70 kilometriä. Joo. Niin jos se 8 tuntia varaa päivälle sitä valosaa aikaa liikkumiseen, niin mehän ehditään syömään aika paljon. Ei pääse paino laskemaan. Kopeessa leiriyttää 2-3 päivää. Kyllä. Joo, se on niinku... On pyöränrattaat litissä, kun lähdetään Kopeesta. Kyllä. Kopeesta pitää vaan sitten katsoa, että mikä olisi semmonen hyvä liharavintola, mikä ei ole ihan vain turisteille suunnattu. Joo. Kesänkejärvi on sentään jäässä, mutta niin aika epätasaiselta näyttää tuo jää, kun se lumi suli siihen päälle. Kyllä joo, ja sitten sehän ei ole ihan joka paikasta ihan yhtä paksu. Ei, ja varsinkin tämä järvi, kun tässä on niitä hetheitä, niin... Niin kyllä, juuri näin. Se saattaa olla auki keskeltä, sentin jää keskellä järveä missä tahansa. Joo, sehän on melkein varmaan joka talvi, kun siellä joku turisti käy uimassa. Ei ihan tarkoituksella, mutta kuitenkin. Lompolojärvelläkin, niin sielläkin oli kulkijoita jo, mutta ihmiset kävelivät siitä yli, mutta porot käveli kerran Puohleenjärveen ja palasivat takaisin. Joo, porot on fiksumpia. Niin, huomattavasti. Sulla on vähän samanlainen kuin tilanne teidän talossa, kun katsoo ikkunasta, kun silloin joskus, kun Asterixia kun tuli luettua paljon, niin sitten niillä oli
Mutta oliko ne osa Roomaa vai mihinkä ne oli menossa, niin siinä matkalla sitten pysähtyivät tämmöisessä tavernassa, joka oli sitten rakennettu tien yli ja siinä sitten sai katsella liikenneonnettomuuksia. Niin, jos teillä on onnea, saatatte nähdä onnettomuuden pikatiellä, sanoo se isännöitsijä ja muistaa sen kohdan. No, niin teillä on vähän samaa. Että voi nähdä, kun joku turisti hukkuu. Joo. Siinä tosissaan Vesa asuu siinä Äkäsjoki suussa, niin siinä on sitten suuruuden hulluja yrittäjiä, niin ei oikeita yrittäjiä, vaan joen ylityksen yrittäjiä, niin aina löytyy. Joen ja järven ylittäjiä. Jeesuksen kopioittijoita riittää. Kyllä. Ja ainakin puolet on suomalaisia. Joo. Joo, se on aina se, mullekin on joskus joku sanonut, että kun on sanonut, että sinne ei kannata mennä, niin me ollaan Lapissa, kyllä täällä jäät kestää. Joo, se on kans kuultu. Kun huuellut niitä pois sieltä, niin ei Lapissa ole heikkoja jäitä. Tämähän on aivan hyvä polku. Niin. Tää me tuolla huonoilla teillä ajeltiin, kun tämmöisilläkin voi ajella. Tämä on kyllä. Se on juuri kun mettässä tämä, niin. Niin, sitten tullaan. Hei! Mitä? Vai käydäänkö Latvamajalla? Niin, sitä miekin, että niin tuo... No kun on niin hyvä, että vois melkein käydä. Käydään katsomassa. Sitten se selviää, jos ei se ole hyvä kuntoinen, mutta luulisin, että se on samanlainen kuin tämä. Niin, kun se on mettässä koko ajan. Joo. Niin. Tuossa ne on heti ne jäiset pitkokset tuossa eessä. Että... On, mutta mennään tota kautta sitten kuitenkin takaisin, koska metsässähän se toikin on. Menee Äkäshotellille saakka mettässä. Niin on. Oli niinku ihan 100 varma, että marraskuussa ei tarvitse pyörällä ajaa, mutta näin tää vain on muuttunut. Joo, ei ole vuodet veljeksi. No on hyvä, että tää ei ole jäässä, koska ikävä tulla alas, jos olisi. Eikä olisi kyllä päästy ylöskään. Joo, no saattaa olla, että olisi jäänyt sekin kyllä tekemättä. Tätä en ole ajanut pitkään aikaa, mutta sitten kun tulin ajamaan, niin tännehän on kylvetty soraa. Mä olin ajanut silloin joskus, kun tää oli ihan luonnonpolku, niin tää oli ihan semmonen, että tiesi ajaneensa, kun niitä juuria oli niin paljon. Joo, semmonenhan se on tuosta Latvamajalta eteenpäin Hangaskuruun. Joo, kun mä olen sen mä olen kyllä ajanut ja se oli ihan kiva itse asiassa. Tää on nyt merkattu mustaksi reitiksi, kun tuli niin paljon valituksia, että se on niinku hankala aloittelijalle. Minusta se ei sen kummosempi loppujen lopuksi kuin mikä se on se Hangaskurun Kotamajan väli, kun siinä tietää niin paljon väistellä noita kiviä, mutta aikamoista rynkytystä ja ylä- ja alamäkiä ihan tauotta. Niin on. Miten ehtii editoida, saattaa olla, että laitan tän ulos siihen meidän lähtöpäivälle, mutta se vie aina sitten se editointihommat aikaa. Joo. Mulla on nyt nyt periaatteessa kaikki materiaali, mitä on tullut syksyllä kuvattua, niin nyt viimeinen on editoinnissa ja kun viime vuonna tuli aika pitkä tauko, ettei ollut mitään videoita, kun olin kaiken tehnyt silleen heti ja laittanut ulos, niin sitten tuli aika kuollut kanava hetkeksi aikaa. Että joo. Mutta nyt tulee hyvä tuo Japanin reissu siihen, niin siitä tulee monta jaksoa niin, että jos nämä kelit pysyy huonoina, niin on silti viihdykettä kansalle. Niin, että noita puita on mennyt aika helkutisti nurin. Niinkö? Joo. Joo. No näkyyhän niitä tässäkin olevan. Tiedätkö, täällä on tykkylumi katkonut niitä kansen, mutta tuo sitten kun asun siinä Jokisuussa nyt tänä aamuna justiis katoin, niin
Majava on aloittanut savotaa siinä joen toisella puolella. Jaha, joo. Se on pistänyt Onko se edennyt? haapaa ja koivua pistänyt nurin siinä. Niin Joo. silloin Tekeekö se siihen, siihen nyppylään, mihinkä se oli sitä kaivannut sitä kuoppaa vai? se on käynyt siinä sitä muttaa hakemassa, mietin. Niin, sieltä olette siirtää siitä. Niin, Joo. koska se jää päälle on kasannut sitä muttaa siihen. Joo. Mutta nyt se on tosiaan alkanut savotoimaan siellä toisella rannalla. Sillä oli pari haapaa, sillä oli kaatunut konkelhoon toista puuta vasten ja jäänyt pystyyn. Niin se oli vihassa pistänyt pari koivua sitä vierestä nurin. Se on saattanut harmittaa Majavaa, kun noin kävi, että amatöörivirhe. Viikon pureskellut siinä useampi majava ja sitten se kaatuu, jääpi pystyyn toista puuta vasten. Niin Joo. saapi sanoa niin kuin laulussa, että uhuesti harmittaa. Saattaa. Jaha, taitaa jäädä kahvit saamatta. On näitä kaatunut täälläkin. On kaatunut. Onko meillä ollut joku myrsky vai mikä tää nyt on? Mä olen niinku havainnut. Mutta on toi kaatunut ihan mennyt poikki. Mutta tietysti ei ole ihme, että tommonen laho katkeakin. Jaa. Oisko se sitten takaisin päin? Ei kai se ne on Turha muuta tonne ole. Ylläsjärven suuntaan lähtee. Siinä on niin paljon pitkospuuta, että ne on taatusti jäisiä. Joo, ja aukeata jänkkää, niin Niin, se on umpijäässä kaikki siellä. kyllä. Täällä kun en tiedä tuosta tuulesta mitään, niin kelihän on aivan erinomainen. Joo. Ei tässä ole valittamista. Ja sitten ei tämä pintakaan nyt huono, että ehkä vähän normaalia kovempi kuin on jäässä, mutta ei ole liukas kuitenkaan. Joo. No, tämä jos olisi jäinen, niin täytyisi kyllä kiltisti taluttaa alas. Ja kuinka hyvin sulla on Japani hallussa? No sen näkee sitten, että nähdään, että onko Duolingosta noin niinku kuinka paljon apua, että on se läpi pelattu, mutta kyllä pitäisi teoriatasolla olla semmonen vajaa 4000 sanaa. Että sillä pitäisi pystyä kyllä niinku asiat hoitamaan, mutta se on vaan se, että ymmärtääkö sitä sitten kun ne puhuvat niin nopeasti. Että. Joo. Ja onko niillä jotakin murretta sitten, mitä ei tunnista. Sitten kun mennään kopeessa ja siellä tilaat meille pihvit, niin siitä tulee tankotansseja pöytään. Kyllä, kyllä. Tai sitten jotakin papuja. Niin. Se on helppo se pihvi, se on steeki. Nää on lainannut ihan hirvittävästi englanninkielestä sanoja, näitä tämmösiä. Kaikki moderni on niin, niin melkein lainattua. Joo. Lausuvat vaan niitä sitten vähän eri lailla. Ja se kirjoitus on hieman erilaista. Joo, mutta sitten kun ne tavumerkit kun ne oppii, niin sit sitä lausutaan niin samalla lailla kuin suomea, että sitä pystyy sitten niinku lukemaan, mutta tietysti pitää toki ymmärtää sitten sanat tietysti kanssa. Mutta sitten ne kanjit, niin ne on sitten haasteellisempia, kun niistä ei voi niinku päätellä yhtään, että miten se lausutaan. Että monesta kanjista ei ole niinku tunnistavaa, että mihinkä aihepiiriin liittyy. Että voi niinku ajatella, että missä ollaan niinku suurin piirtein menossa, mutta Joo. sitten taas niin eihän niistä tiedä yhtään, että miten se lausutaan, kun ei siinä ole mitään vinkkiä sille. Joo. Mä luulin, että ne on samoja kuin Kiinassa, mutta ei ne ole. Ne on niin kuin osittain melkein samanlaisia, mutta sitten niissä on niin kuin jotakin eroja. Että ovat vähän kauemmin Kiinassa kehittynyt sen jälkeen ja Japanissa, kun ne ovat pöllineet japanilaiset niitä merkkejä. Joo. Ja ei tämä metallipytkös ollenkaan huono, kun vertaa noin niinku puupitkokseen, niin saattaisi olla vähän ikävämpi ajella näin niinku tällä kelillä. Jäisi ajelematta. Hetki tuota laituria, mitä ajettiin, niin se oli kyllä aika liukas. Joo. Ja tämähän on aivan ok polku. Kävellessä pitänyt aina pähkinäpussia matkassa, että jos tulee kuukkeleita tai muuta lintuja. Joo. Ne on niin hyvin ruokittu, että mulla silloin kerran kun pysähdyin siellä Kukakselle menevän mäen ja siinä mikä sinne alaskotaamaan siinä risteyksessä, niin
Niin siihen istatti tuohon kameran päälle yksi kuukkeli. No ne. Ne suht kesyjä ovat. Viimeksi mulla ei ollut, tai yhden kerran mulla ei ollut mitään matkassa, mä jotakin puuroskaa vain käteen. Kyllä se kävi katsomassa ja nokkasi pari kertaa sormea, että... Joo, huono palvelu. Niin. Huijari. Joskus kun ei ollut kuin karkkia, niin sitten suklaa kelpas, mutta tommoset hedelmäkarkit ei kelvannut. Joo. Makkarahan niille on kovin mieleinen, mutta on vähän turha suolasia vain niille. Makkaralaiset kyllä taitavat elää tuossa aina noissa latukahviloiden ympäristössä. Kyllä varmasti joo. Sitä vaan miettii, että millä ne saa sen riittävän määrän nestettä sitten. Että... Makkaralla ja munkeilla elävät. Oota, tehdään akunvaihto. Hiihtohousut on muuten ihan hyvä tässä hommassa. Joo, niin mullakin on. Sen verran olen hiihtoa harrastunut, mutta mulla on hiihtohousut. Vähän sama kuin mulla on pyöräilyä. Niin, kyllä, nyt sulla on pyöräilykalsari. No enemmän mulla on pyöräily, kun sä olet hiihtänyt. Tämä on kyllä aika hieno reitti. On, mä tykkään kyllä tästä. Tää on tämmöstä lepposaa ajettavaa, että ja silleen niin kuin varmasti kaikille sopivaa, että on, ja sitten tämmönen vanha mettä, että on niin komeata tässä ympärillä. Joo. Ja tähän aikaan vuodesta niin täällä ei ole näitä muita kulkijoita, niin saa mennä aika rauhassa. Että. Joo. Tähän mennessä on tullut yksi pyy vasta. Joo. Et sitten jos olisi ruskan aikaan, niin saa ajella aika rauhassa, tai rauhallisesti, ei rauhassa vaan rauhallisesti. Että... Niin, ja sitten koko ajan kilkuttaa kelloa. Kyllä. Jaha, täällä on kaatunut puu. On näitä nyt sitten kaatunut, kun tännekin on. Nyt on 16,9 keskinopeus ollut tässä, niin no se on. Tämä on aivan... Kyllähän tämmöistä tahtia, kun pitää taukoja, niin aika pitkästi ajelee. Että... Kyllä, ja sitten kun ajattelee, että alkupätkä oli vielä sitä jäätikköä. Kyllä. Muistutus saunan lämmittämisestä. Noniin, joo, ettei ei ollut puhelu. Ei. No, mehän ollaan hyvässä aikataulussa sitten, kun sä laitoit sitä lähtiessä. Joo, se on lämpiämässä jo, niin ei ole mitään heikkoa. Joo, se ei ole ollenkaan niin kova työ lisää lämmittää. Valmis lämmintä, kun ihan kylmiltään lähtien. Joo, ei haittaa, vaikka tulet olisi sammunutkin, niin se... Ja sitten kun se oli eilen illallakin lämmitetty, niin... Joo. Niin aika lämmin siellä sisällä oli. Joo. Varkhaanoja, tämä on hieno. Niin se Näkäsyön sillalla ja ne oli uimassa. Joo. Se pariskunta. Kyllä se se on tietysti se, että jos haluaa edullisesti mennä, niin voi telttailla ja käydä uimassa, kun on vielä niin hyvät kelit. Niin. Eli kyllä tai ne jotkut käydä avannossa ihan huvikseenkin. No torstai-iltana minä kävin itse viimeksi ja... Mutta siinähän tuli todistettu, että Näkäslönpolossa on ilmaisia avantointipaikkoja. On kyllä. Se on totta. Se, että jos nyt osaat kertoa uuden paikan, että ei tarvitse sanoa siihen, että Mailan putiikin rantaa. Niin. Ja se on joki, se pysyy pitempään sulana. Tosin siihen pitää se kilometrin kävellä ja sitten siinä ei ole muuta kuin se joki. Mutta siinä tulee kato lämmin kävellessä. Joo, ja sitten se siltahan siinä on vähän niinku pukukoppina, että saapi siinä sillan alla osittain laittaa vaatteen päälle. Kyllä. No, tulee ensimmäiset vastaantulijat. Jatkuva ruuhka. Joo, kyllä tää on nyt mennyt tämmöset, että koko aika joku vastaan tulee. Morning. Morning. Moi. Hei. Hoppalaa, tulee vähän jäätä, se on paantanut täällä.
No niin, tässähän on. Hop. Varovasti. Tää on melkein kävelytyshomma. Kyllä. Ehdottomasti. Lähtee aivan lähtee niinku vähänkin vinossa kun on, niin Siinä oli kyllä pyörä siitä liukumaan. Tää on sellainen paikka, missä on aina. Joko on jäätä tai sitten on vettä. Se niin kuivaa ei ole, ettei tästä tulisi vettä. Siinä on silmissäni näin, kuinka Japanin kone lähti ilman minua. Ensimmäisen vastaan tuli ja tännekin puhuu englantia. Joo. Jaha, tämä jatkuu nyt sitten. Mennään täältä reunasta. No sitten se pitäisi tehdä Japanin reissu sille vuokra-autoille. Niin. Sä olisit kato sitten ollut tämmösenä niinku vienyt kaikki mun kamppeet ja ajanut 20 perässä. Niinpä. Paikoin liukas tämäkin. Pitäisikö sitä mennä? Kumpaa sitä mennään? Sitä polkua vai? Mennään tietä pitkin. Tää saattaisi olla, että tää olisi vähemmän jäässä. Se on kuitenkin sen verran avonainen, että... Niin on. Se on. Jaa, siihenkin tulee talo. Joo. Tän tulee ihan kivalle paikalle noin niinku. Tänne on rakennettu aika reilusti. Joo. Se on alkanut tuo mökkien koko kasvamaan. Niin on. Ei oo enää niitä 44 mökkejä niin paljon, että... Tähänkin on tulossa vissiin jotakin, kun Joo. tavaraa valmiina. Kyllä. Tässä on muuten jää kans alla, että niin. On. Piekkaa on nyt vähän kylvetty, mutta pitää vähän jarruttaa tuohon mutkaan, ettei vedä turvalleen siinä. Se oli kyllä yllättävää, että ne oli noin mettäpolut ne parhaat. Joo. No niin kuitenkin ajattelin, että ne olisi ollut ne kaikkein jäisimmät, mutta... Niin, ja tuo varsinkin kesänkin ympäristöä, kun se on kaikista suosituin, niin... Niin. Se on tuo kova tuuli, mikä on ollut, niin se on vissiin pitänyt sen niin kylmempänä nämä aukeat paikat ja jäisenä. Joo. Jaha, sit on taas suht jäistä luvassa. Pitäisikö jarruttaa valmiiksi? Etujarrua ei kannata paljon hiplailla näillä teillä. Ei ainakaan paljon. Tässä on ABS-jarrut. Niin. Niitäkin kulma on jo pyörissä. Jaa. No se ennenhän ne oli kaikki sellaisia. Kun ne ei ottanut kunnolla kiinni. Mutta ei ne tämmöisellä niinku sileä jää päällä auta mitään. Kun rengas ei kerta kaikkihan jää mihinkään suuntaan. Joo, ikävästi on nämä mutkat jäisempiä. Joo. Olisi ottanut sen läskipyörän. Keväällä vaihdettiin uudet renkaat niihin molempiin läskipyöriin, niin joo. Niissä olisi ollut paljon parempi pito, mutta onhan tämä nyt mennyt näinkin. No en tiedä onko tässä pidossa. Tää lähtee tuossa jäällä ihan niin kuin... No niin. Se kun se ei uppoa siihen nyt. Sitten jos olisi lunta, niin sitten olisi eri juttu. Mutta tuossa jäällä niin ei täällä ole mitään virkaa. Et tiedä, jos kallistaa, niin lähtee niin kuin aivan menoksi. Joo, hyvä, että tultiin tätä kautta. On aika jäinen tuolta. Häh? Hyvä, että tultiin täältä, kun aika jäinen oli polku. Kyllä. Tähän on kylvetty vähintäänkin riittävästi tätä soraa. Melkein niin kuin soralla ajaisi. Niinpä. Parempi näin kuitenkin. No paljon parempi. – 65 kilometriä ajaa 4 tuntia tähän tahtiin, että ei se niinku... Joo. Ei ole kyllä. Niin, ja kun kuitenkin alkupätkä oli niin jäistä ja sitten niin, että sitten kun ajatellaan, laitetaan ajellaan kuivalla asfaltilla. Niin. Niin sehän on niinku aivan ei mitään.
Ja reitti on enimmäkseen niinku suht tasasta, ettei ole kuin yksi oikeesti iso mäki matkan varrella. Onko sulle tullut jo asiakkaita, kun on auto siellä? Sitä minä katsoin, että joko ne siellä jo on. Ja sitten on jotkut tullut ilmaiselle avantouinnille. Vuokra-auton oloinen on. Varmaan Keinun lavat sitten tai jossakin. Ei sielläkään ole ketään. Jos sitä on lähdetty niin kävelemään jäille. Jättäneet lipsapullonkin auton katolle. Sitten vaan 11 ennen niin vielä voi olla. Moneita tullut, niin oli aika. 12. Niin, noin sitten voi olla. Semmonen oli reissu tällä kertaa ja ei kun seuraaviin videoihin. Katsotaan, ne hyvinkin mahdollisesti on kuule sitten Japanin videoita ne. Mutta seuratkaa, tykästkää ja kommentoikaa. Morjesta!